on se aika surullista. Tästäkin surullisesta tarinasta saamme kiittää SDP:tä. Kiitos SDP, kiitos viime hallitus, kun ette reagoineet yhtään mihinkään. Energian hinta oli viimeinen niitti tämän kaupan lopettamiseen. Hallitus ei tehnyt mitään. Mitä tekee tämä hallitus? Se jää nähtäväksi, mutta se ei enää auta. Tämäkin veroeuromaksaja on poistunut keskuudestamme. Näin se vaan, kuulkaa, ihmiset menee. Jäätävä. Se olisi tänään valitettavasti vielä. Niin kuin siis valitettavasti tää loppuu, tää kauppa. Loppuu myynti. Käydään katsomassa. Vähän surullistahan tää on. Surullista tää on, että tää loppuu tää kauppa. Täällä vielä vaikka mitä tavaraa tarjolla. Kylmätuotteet on näköjään. No on siellä vähän silmiä kyllä. Mä näytän mitä tää on. Oikein, vähän silmiä. Siinä olisi kyllä herkullista tavaraa. En mulla oikein rahaa. Onko täällä kaikki kiinni? Ois kyllä toivonut oikeesti, että mä kyläläisin olisi ollut vielä kauppa. Onko siinä pakaste allas vielä? Mitäs pakasteita täällä on? Vähän on kyllä paska fiilis oikeesti tässä nyt, että M-kauppa loppuu. Aina pitäisi antaa periksi jollekin S:lle tai K:lle. Joskus olisi ihan kiva, kun olisi se M:kin olemassa. No, ei voi minkään. Mennäänkö rannalle syömään appelsiinia? Joo. Ja tässä on tosiaan yksi Anna Marinin saavutuksista. Kauppias joutuu lopettamaan. Energian hinta on yksi olennaisia juttuja. Äänestäkää vaan ääliöt eduskuntaa, niin lopputulos on just tää, että palvelut katoo joka paikasta. Ja lopulta ne katoo muuten sitten sieltä kaupungeistakin. Tää on ikävää, mutta totta. Toivottavasti ihmisillä alkaisi pikkuhiljaa valoja nousee. Nyt sieltä tulee EU-vaalit. Äänestäkää mahdollisimman EU-vastaisia henkilöitä. Sellaisia, mitkä haluaa eroon tuosta hölmöydestä. Sinne sisältä päin vaan nakertamaan nyt sitä hommaa. Siinä olisi nyt sitten se juttu. Näihin surullisiin tunnelmiin. Jos tunsit piston sydämessäsi, äänestä seuraavissa europarlamentaarivaaleissa vaihtoehtoa. Älä äänestä näitä samoja apinoita, mitä siellä tällä hetkellä yrittäjiä, kansalaisia, eläkeläisiä ja jopa opiskelijoita kiusaa. Äänestäkää Vapauden liittoa. Vapauden liitto on uusi, kohtalaisen uusi systeemi ja antakaa heidän yrittää. EU-vastaisuus, EU-ero, työtä kansalle, hyvinvointia rakentamassa. Vapauden liitto.